Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa! Tällä kurssilla on tarkoitus käydä läpi tietotekniikkaa ja sen eri osa-alueita. Tämän kurssin aikana tulemme käymään läpi monia tietojen käsittelyyn ja tietotekniikkaan liittyviä asioita, jotka auttavat ymmärtämään, miten tietokoneet toimivat ja mitä niiden takana oikein on. Tarkoitus on poistaa turhaa mystisyyttä niiden ympäriltä ja tuoda esiin, millaiset ideat ja oivallukset ovat ajaneet niitä eteenpäin. Tietotekniikka ympäröi meitä kaikkialla. Siitä on tullut läpitunkevaa ja läsnäolevaa miltei jokaiselle elämän alueelle. Joskus voi olla jopa vaikea huomata, kuinka syvällä se on. Asia voi miettiä kääntämällä tilanteen päinvastaiseksi. Mitäpä, jos näin ei olisi? Millainen olisi maailmamme, jos nykyisen muotoista tietotekniikkaa ei olisikaan käytössä? Millaista elämä olisi, millaisia arjen rutiinit olisivat ja mitä tekisit juuri nyt? Kuinka erilaista elämäsi olisi, vai olisiko se? Mutta palataanpa itse asiaan. Tällä kurssilla on kaksi osaa. Ensimmäisessä osassa käymme matkan maailmasta laskennalliseen malliin ja takaisin. Katsotaanpa matkareittimme pääkohteet. Lähtökohtanamme on siis todellinen maailma ja sen ilmiöt. Se on tuttu meille kaikille, se ympäröi meitä ja sen lainalaisuuksien alla me toimimme. Jotta todellisen maailman ilmiöitä ja entiteettejä voidaan tarkastella laskennallisesti, ne täytyy muuttaa ensin symbolisen esitysmuotoon. Tämä muunnos, digitointi, on kriittinen vaihe, sillä siinä ei saa hukata mitään olennaista informaatiota. Algoritmi on ratkaisumenetelmä, joka käyttää hyväkseen tiedon symbolista esitysmuotoa. Algoritmi pyrkii esittämään järjestelmällisen ja askeleista koostuvan tavan ratkaista annettu ongelma niin että se voidaan muuttaa sellaisen muotoon, että sitä voidaan käsitellä jollakin laskentalaitteella. Algoritmit pohjautuvat usein matemaattisiin menetelmiin, ja tässä kohtaa tietojen käsittely liittyykin vahvasti matematiikkaan. Algoritmi on vielä yleinen ratkaisumalli, kun taas varsinainen ongelmanratkaisu tapahtuu laitteistossa, joka pohjaa todelliseen fyysiseen maailmaan. Laitteiston toteutuksena voidaan käyttää mekaniikkaa tai sähköisiä ilmiöitä kuten puolijohteita. Tärkeintä on, että laitteistolla pystytään toteuttamaan algoritmi ja sitä kautta suorittamaan haluttua laskentaa. Täten muunosta algoritmin ja laitteiston välillä sanotaan ohjelmoinniksi. Ohjelmoinnissa algoritmissa annettu ratkaisumalli muutetaan fyysisen laitteiston suorittamaksi laskennaksi. Laskennan tulokset voidaan sitten soveltaa todellisessa maailmassa. Kurssin jälkimmäisessä osassa pääteemana on kommunikaatio. Tulemme katsomaan sitä kolmesta näkökulmasta. Ensimmäinen näkökulma on tekninen ja tarkastelemme tietokoneiden välineistä kommunikaatiota. Tällöin meillä on kommunikaatiokanava, joka yhdistää laitteet toisiinsa. Kyseiseen kanavaan liittyy fyysisen toteutuksen määräämiä ominaisuuksia, kuten sen kapasiteetti, viive ja luotettavuus. Tällaisen fyysisen tietoverkon päälle voidaan alkaa määritellä protokollaa, joka kertoo millä tavoin ja missä muodossa ja mitä kautta viestintä kulkee. Ja koska verkossa on useita laitteita, meidän täytyy määritellä sille arkkitehtuuri, eli kuka voi keskustella kenen kanssa ja missä päin verkkoa data on ja kuka voi lukea tai muokata sitä. Toinen näkökulma kommunikaatioon on ihmisen ja koneen välinen kommunikaatio. Tulemme tarkastelemaan siinä erilaisia käsitteitä, kuten käytettävyys, käyttökokemus ja käyttöliittymä. Jos tietotekniikka ajoi alun perin eteenpäin tekniset mahdollisuudet, nyt tärkeimpään rooliin on noussut tietotekniikan käyttäjä. Käyttöliittymät ovat kehittyneet yhä helppokäyttöisemmiksi ja intuitiivisemmiksi, ja suunnittelussa keskitytään pohtimaan erityisesti käyttökokemusta. Tätä eroa kuvaa hyvin, kuinka ohjelmistoissa on alettu erottaa toisistaan front-end ja back-end, eli edusta ja tausta, siis käyttäjälle suunnattu puoli ja toteutuksellinen puoli. Kolmas näkökulma, ja ehkä pohjimmiltaan niistä tärkein, on ihmisten välinen kommunikaatio, jonka tietotekniikka on mahdollistanut. Sen merkitys näkyy niin työelämässä, kaupankäynnissä, hallinnossa kuin meidän jokaisen vapaa-ajallakin. Siihen, kuten kaikkeen inhimilliseen toimintaan, kuuluu myös olennaisena osana etiikka, eli kysymys siitä, millä tavoin meidän pitäisi käyttää, kontrolloida ja toteuttaa tietotekniikkaa. Tämän kurssin sisältö näyttää siis seuraavalta. Aloitamme käymällä läpi tietotekniikan historiaa, joka on pidempi kuin moni ehkä tulee ajatelleeksi. Sen jälkeen siirrymme edellä mainitsemani kierrokseen maailmasta laskennalliseen malliin ja takaisin. Sen aloittaa tiedon esittäminen symbolisesti, jossa pohdimme, miten tietoa voitaisiin esittää sellaisessa muodossa, että sitä voidaan käyttää hyväksi algoritmeissa. Tämän jälkeen siirrytäänkin algoritmeihin ja laskettavuuteen. Ensimmäiseksi meidän on löydettävä, mitkä ongelmat voidaan ratkaista algoritmisesti. On nimittäin olemassa joukko ongelmia, joille ei voida muodostaa algoritmia, tai joille voidaan kyllä muodostaa algoritmi, mutta sen suoritus- ja resurssivaatimukset ovat niin suuret, ettei sitä voida käytännössä käyttää. Sen jälkeen voidaan alkaa tarkastella, millaisia algoritmisia menetelmiä on olemassa ja minkälaisiin ongelmiin ne sopivat. Algoritmit ovat vielä abstrakteja ratkaisuja, jotka täytyy toteuttaa laitteistolla. Senpä vuoksi seuraavaksi tarkastellaan ohjelmointia ja ohjelmistotuotantoa. Tutustumme siinä yhteydessä erilaisiin ohjelmointikieliin ja niiden takana oleviin ohjelmointiparadigmoihin. Luomme myös silmäyksen ohjelmistotuotantoon, joka laajentaa katsontoa suurten ohjelmistokokonaisuuksien suunnitteluun ja hallintaan. Kierroksemme päättää tutustuminen laitteistoon ja sen osiin sekä suunnitteluperiaatteisiin. Palaamme siis takaisin todelliseen maailmaan ja sen fysikaalisiin ilmiöihin, jotka mahdollistavat tietokoneiden rakentamisen. Kurssin toisessa osassa keskiön nousee kommunikointi. Jatkamme oikeastaan laitteistosta, sillä alamme pohtia tietoverkkojen rakennetta. Tutustumme erilaisiin arkkitehtuureihin, joilla verkossa olevaa tietoa voidaan hallita. Tämän jälkeen tarkastelemme tietokoneen ja ihmisen vuorovaikutusta. Erilaiset laitteistot ja teknologiat mahdollistavat erilaisia vuorovaikutustapoja, jotka näkyvät niiden käyttöliittymissä. Tutustumme myös käytettävyyteen ja käyttäjäkokemuksen suunnitteluun, jotka ovat nykyään yhä tärkeimmässä osassa tietoteknisiä sovelluksia laadittaessa. Kurssin lopuksi luen vielä katsauksen tietotekniikan etiikkaan. Pohdimme esimerkiksi, mitä moraalisia kysymyksiä tekoälyn käytön laajeneminen uusille aloille tuo mukanaan sekä millaisia eettisiä velvollisuuksia kenen tahansa tietotekniikan alalla toimivan ammattilaisen pitää työssään huomioida. Ovi on nyt auki tämän kurssin sisältöön. Ole valmis hyppäämään kyytiin, sillä seuraavaksi siirrymme ajassa taaksepäin tietotekniikan alkuaskeliin. Tervetuloa mukaan!